sijaisi, jos se tarpeeksi on. Vituiks meni. Tule. Joku pikkulapsi, jos sai se sai Tyynen järven rannalla. Niin, pikkulapsi huutaa, jos se ui jossain kaukana ja kuuluu joku huuto. Ja Rick James. Voiko tähän vetää röykkiä? Vuonna 67. Se oli vitsi. Kelattaa, Rick James vetää tässä. Onko Rick James? En mä varma. Tavallista rumempi akusti. Myydään tavallista rumempi akusti. Oho! Hyvin helvetti. Kenen tää? Lauta, ihan vitu hieno. Mikä toi? Se on ihan studio. Karvakolmio keskeliä. Se on aika hyvä. Kretsin askari varmaan. Tää on vähän paskana tää. Joo, se on ihan vitu ansia. Toi et sä ei sitä kuitenkaan siinä on makea semmonen niinku äänite tässä. Hei, come on. Oi! Hello.